oikea suppu 5, vasen helppo kirraa pikkusuppu. Ja oikea täys 130, lyhyt vasen plus sisästä suppu vähän jyviä. 4, vasen loiva sisästä pikkusuppu 120, lyhyt vasen loiva 4, pikku nyppy heti oikein plus likaa kirraa nopea lieju. 4, pitkä vasen M, likaa 100, likaa vasen loiva. Hassulle 3 oikein eri, 9. Oikein täys miinus 6 huomio, lyhyt vasen loiva 7, vasen nopea, pidä tarkka soraa. 7. Oikee plus mustaa 4, vasen K 9. Oikee eri mustaa 5. Pitkä vasen helppo kirraa eri vähän jyviä 6. Vasen täys 8, pirun pitkä oikein helppo, alussa notkosidos 7 ja kolmio, vasen helppo 8, oikein M, sisästä jatkuu helppo, soraa 4, oikein täys miinus hiekkaa 3, oikein uran 2, pirun pitkä vasen K, soraa 4, pitkä vasen helppo aukee ja nyppy täys ja oikein täys 100. Huomio, oikee M kirraa pitkä koos sisästä, lopussa uras 3 pirun pitkä vasen miinus risteys, hämää hiekkaa. Ja pitkä oikein nopea. 3, pitkä vasen loiva 220. Oikee täys 250. Vasen täys miinus 120, oikee M kirraa K yli hiekkaa huonolle. 7. Vasen täys miinus suppu 100. Oikee täys 5, vasen yli alas 9, lyhyt oikee M sisästä likaa 4. Likaura, vasen helppo 6, vasen 4, oikee M pikku suppu 4, pikku nyppy ja vasen helppo ja tupla nyppy 2, nyppy ja oikee eri. 4, pikku nyppy 2, notkosilta täys miinus ja nyppy 2, vasen M, hämää hiekkaa. Ja oikee M4, vasen K. Ja pirun pitkä oikee eri, 9, paljon soraa, vasen M kaiteet. Jatkuu lyhyt K heti oikee laita, nyppy 1, vasen plus, lopussa hiekkaa. Nyppy oikein KL 150. Oikein aukee sisästä suppu, vasen helppo 2, vasen ja oikein plus hiekkaa. Heti vasen K hiekkaa ja oikein tiukkaa. Ja vasen plus risteys hiekkaa. 4. Vasen helppo jatkuu pitkä loiva kirraa ja oikein helppo jatkuu oikein loiva sisästä. Ja vasen eri sisästä heti oikein M sisästä pikku suppu. 3 oikein K, suppu. 3 vasen eri aukee. 8 vasen heti oikein tosi hidas risteys soralle. 4. Lyhyt oikein K, suppu urat, vasen K likaa. 2 vasen tiukka, urat alkaa. Ja lyhyt oikein M. Ja nyppy täys 3, oikein helppo urat 4, oikein M. Jatkuu helppo murske 2, vasen 2, vasen K sisästä. 150. Oikein täys miinus 100, oikein M yli. Heti pitkä vasen M sisästä urat. 8 oikein K sisästä suppu. 41 nyppy vasen K. Kirraa suppu soraa hämää. 3. Vasen M yli suppu 31. Vasen hidas risteys hämää puhtaalle. 2. Vasen eri. Ja oikein M kirraa nyppy pitkä plus sido paljon viettää. Ja vasen K yli putoo sido paljon. 3 nyppy. Vasen täys sido. Ja pitkä oikein täys miinus 4. Vasen K
Kirraa plus hämää. Hiekkaa. Ja nyppy täys 100. Vasen helppo yli sisästä 7. Vasen eri yli älä 3 pitkä oikee M. Alussa yli siinä on paljon likaa. 4 nyppy lyhyt vasen M alas. 4 vasen plus. Ja oikee K. Sisästä 3 pitkä nyppy siinä on 1. Vasen K sisästä heti oikein tiukka hämää. Ja vasen K. 3 lyhyt vasen plus sisästä heti oikee plus. Jatkuu sairaan pitkä plus. Alussa yli leikkoa. Ja lyhyt vasen M älä 3. Nyppy vasen täys miinus, heti nyppy täys miinus, hyppää 5. Nyppy vasen täys miinus, huomio 4 oikee. Heti nyppy eri 1, vasen heti nyppy, oikee K. 6, oikee nopea risteys, hiekkaa tappi. Ja vasen plus, heti oikee K, aukee kirraa plus sisästä. 6, lika alkaa, hiekka alkaa, pikkunyppy vasen loiva, heti oikein helppo yli, pikkusumpu 2, vasen loiva, 3 oikein K, 4, vasen heti oikein laita nyppy, hyppää 1 pitkä vasen helppo kirraa, heti oikein, heti pikkunyppy lyhyt vasen eri sumpu, 100, huomio oikein M loiva alku, heti pitkä vasen tiukka, 4, oikee miinus, aukee plus, maali.